vain hetken verran, todella kaunis, elät vain yhden kerran, todella viisas. Me kohtaisimme ainillemme ihmeen tekemään. Nyt pystyis niin kuin minä pystyn näkemään. Why would you recording this shit? Why? Sitäpä. Ootteko te 13? Yes. Look this shit up. Look here, I can drum a bass. No mä en oikeesti osaa drum and bassaa, mut kunhan tolleen vähän nyt heittelin tässä juttuja, että mun mielestä toi on aika lapsellista. Siis noin teidän nikit ja toi teidän juttu. Että vedätte tolleen. Että vedätte kaiken, mitä mä sanon. Niin te nauhoitatte sen kaiken. Ja se loukkaa mua, koska teistä ei koskaan voi tulla noin hyviä tyyppejä kuin musta. Koska te ootte aina, niinku tämän videon ilmestyttyä, niin te ootte aina niin naperonaamoja. Koska Sale bustaustyössä ei suimaa. Koska te ootte niin naperonaamoja. Näpernämää. Kunhan trollaan teitä. Ei se mitään, naperonaamoja ootte kuitenkin. Mistä sitten juteltais? Young money, cash money. Ei, kun en saanut mitään selvää. Kun ei ollut mitään järkevää. Teettekö musta meemin? Koska ois vitu jees, jos musta tuis meemi. Ihan oikeesti. Sale bustaustyössä ei suimaa. Joo, kuulin sen just äsken. Kuten sanoin, jos musta tehtäis meemi, se ois mun elämän ei unelma, mutta lähelle sitä. Jotain semmoista, mihin te ette koskaan pääsis. Meemi teistä. Ei. Koska te lataatte mua, niin musta voitais melkein tehdä meemi. Teettekö musta meemin? Teettekö? Teethän. Tee musta meemi. Nyt kyllä teet meemi. Nyt varmasti naaliperse teet musta meemi. Paska ihminen, jos ei tunne meemiä. Jos mun niinku... Mitä? Jos ei musta niinku... 12 tunnin aikana löydy meemiä, niin sit on kyllä... Olen pettynyt. Mitäs siellä Kai teillä mikki on. Onhan. Naaliperisellä ainakin on joku. Ei oo mikkiä. Ja miksi ei oo mikkiä? Mitä vittua? Mitä sä täällä teet sitten?
Mikki. No, no niin. Varmasti tallennat tossa. Kyllä toi pieni punainen pallura tossa tallennat jotain mun juttuja. Itse asiassa en tiedä tallennat. En itse asiassa tiedä. Millä tallennat? Kysyn nyt. Joo, ostat mikin, joo. Mutta ei sulla ole rahaa kuitenkaan. Mutta millä tallennat? Onks tää joku ohjaa? Not good enough. Joku vähän niinku maanläheisempi juttu kuitenkin. Ei nyt lähetä tohon homojuttuihin. Niin. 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 Anaalinauhuri. Okei. Ymmärrän. Kyllä, sanoin sen just Mikille. Anaalinauhuri. Mut hei äijät, miten teillä menee? Mulla menee ihan perseelle. Mun eksa oli just täällä. Me pantiin viime yönä. Ja mua vituttaa. Niin ihan oikeesti. Mitä vittua? Miksi mä pyysin sen täällä? En tiedä. Koska panetti, ehkä siksi. Joo, kyllä. Se oli se varmasti se syy. No vähän sen jälkeenkin, kun toi ekan kerran panettiin, niin kyllä me pantiin niinku toisen kerran. Joo. Panetti niin sahtanasti, joo. Mut mitä muuta? Eikö? Ei oo tullut pillua. Onhan. Sanokaa nyt. Jompikumpi nyt ihan oikeesti. Onko tullut pillua? Ei oo tullut pillua. No niin. Ei sitten teidän kanssa jaksa puhua hyvästi.